Pidempi, mutta peräkkäin tullaan niin kuin pienen talon puhelinmyyjät. Ja sinne vaan! Korloiskis sanoi vanha isäntä, kun kaivoon tipahti. Ai. Pientä irtiottoa vielä, ei mitään hätää. Johto! Mutta tullut Mikkelin perässä siinä ja tässä on varmaan semmoinen. Ja tyylikkäsi ihan muuttaa, se kilpailuosuus on vedessä nyt. Ja sieltä tulee Jyväskylän pari sitten aivan keulaan. Sieltä tullaan, Suolahden pariskunta on vedessä nyt ja muut tulee sitten kun kerkiä. Mutta tuossa vesihaudassa yllättävän paljon tapahtuu näitä muutoksia, nimittäin uimataito on jo siellä tipahti eukkoja. Uimataito on hirveen tärkeä ja sillä pitäisi jalkoon pystyvän polkemaan 40. Kovaa Ville Parvienen syöksy kuin peto! Ei muuta kuin sinne vaan absintti altaa sen ja eihän sinä kerinyt housutkaan kastua. Ville painaa lujaa. Ja lippuja hyvä. 51, Rob Cole, Dana Green ensimmäisenä altaassa. Ja sitten Finlandia-hiidon veterani hiihtelee perästä kaikessa rauhassa. Ja hattu tippu jo Britiltä. Kyllä, mutta ei on kyllä USA-liputkaan missä tiukassa paikassa korvien mielessä tällä hetkellä. Niitä Rob ja Dana vetää teillä kyllä ihan takaa. Kaaretta erittäin hyvin vielä tässä hyvävoimaisen näköisenä kahteloittavissa naapurin pari, kun on tulossa uintiretkeltä pois.